Innofactor on Suomessa edelläkävijä ketterän kehityksen ja itseohjautuvien tiimien käytössä. Tänään otetaan selvää Innofactorin sovelluskehittäjiltä, mitä tämä oikein käytännössä tarkoittaa. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Mitä se ketterässä tiimissä työskentely nyt käytännössä tarkoittaa? Joo, se on niin kuin avointa tiimityöskentelyä, jossa keskiössä on se tiimiläisten välinen vuorovaikutus ja kommunikaatio ja sitten myös tiimiläisten ja asiakkaan välinen tämmöinen avoin tiedonvaihto ja vuorovaikutus. Ja pyritään siihen, että meillä on joku iso tavoite, mitä kohti mennään ja pilkotaan se matka sinne pienempiin sprintteihin. Tämä on termi, mitä me käytetään, mutta esimerkiksi 2 viikon työjaksoihin. Ja jokaisen 2 viikon työjakson jälkeen me pyritään saamaan jotain valmista asiakkaalle, mitä ne voi testata. Ja sitten tavallaan niillä on aina mahdollisuus sen jälkeen miettiä, että onko tämä nyt se suunta, minne me halutaan mennä. Halutaanko muuttaa sitä lopputavoitetta jollain tavalla. Ja sitten myös virheet pyritään tällä saamaan mahdollisimman nopeasti kiinni. Ja myös tässä yksittäisellä kehittäjällä on myös vastuu siitä, että ne voi asiakkaan kanssa yhdestä tietystä toiminnosta, minkä ne on vaikka toteuttanut, ne voi käydä suoraan sitä keskustelua ilman, että sen viestin pitää kiertää kenenkään muun kautta. Pyritään pitää se asiakas tosi lähellä sitä tiimiä. Miten tämä ketterä tiimin työskentely sitten eroaa Innofactorilla kuin aikaisemmissa työpaikoissa? No esimerkiksi itsellä on niin kuin Innofactorilta se kokemus, että heti kun tuli tänne ja päästiin osaksi tiimiä, niin otettiin tosi kivasti vastaan ja niin kuin ihan ekoista päivistä lähtien pääsi niin kuin ihan osaksi sitä päivittäistä työskentelyä ja sai tosi kivasti niin kuin tietoa tiimikavereilta, tuntui, että voi aina kysyä niin kuin kaikesta ja sitten lisäksi oli niin kuin tosi kiva juttu se, että oli niin kuin nimetty mentori, eli yksi tiimin henkilöistä oli nimetty mulle mentoriksi ja sitten häneltä voi niin kuin kysyä mitä vaan ja sitten yhdessä mietittiin tavoitteita ja kaikkea, niin kuin, että miten tavallaan mun on hyvä alkaa tekemään sitä työtä ja Oliver olikin just mun mentori siinä alussa. Joo, ja mulla oli myös oma mentori silloin kun mä aloitin ja muistan itse sen, että oli toka työpäivä, niin mä pääsin jo asiakkaalle tekemään ihan niin kuin tuottavaa työtä ja tavallaan idea se, että mahdollisimman nopeasti ollaan siinä tiimin työssä mukana ja se, että on koko ajan tuki ja turva, että jos tulee ongelmia, niin sitten sä et joudu yksin jäädä jumiin niihin, vaan joku auttaa sitten. Pikkulinnut laulu, että teillä oli eilen joku tämmöinen tiimi-ilta, niin kertokaa vähän tästä tavasta. Joo, meillä on semmoinen hauska tiimiraha-konsepti meidän yksikössä, että joka kuukausi on tietty rahasumma, mitä tiimit voi käyttää. Ne voi käyttää sitten joko tämmöisiin tiimi-iltoihin. Me oltiin eilen ravintolassa syömässä, esimerkiksi sen jälkeen vähän lautapelejä pelaa, mutta sitten sitä voi käyttää esimerkiksi johonkin kirjallisuuteen tai koulutuksiin tai mikä tavallaan semmoinen, mitä tiimi tarvitsee siihen työnsä tueksi. Ja idea siinä, että se tiimi itse päättää, että mihin he haluaa sitä rahaa käyttää ja tavallaan ei tarvitse erikseen kysyä lupia siihen, että mitä halutaan sillä tehdä. Kyllä ja toi on just osa sellaista niin kuin laajempaa kulttuuria, että se tiimi voi tosi itsenäisesti niin kuin tehdä tiimiä koskevia päätöksiä ja niin kuin, tavallaan etsii ne just sille tiimille parhaat toimintamallit ja tavat. Miten tämä itsenäinen työskentely ja ketterä tiimi, niin miten se näkyy siellä asiakkaan arjessa? Asiakkaan arjessa ehkä näkyy parhaiten just siinä, että kun on tämmöinen tiimityöskentely ja jokainen yksittäinen tiimijäsen on yhteydessä siihen asiakkaaseen, niin se kommunikaatio on tosi nopeata ja tehokasta, että tavallaan se ei ootella jotain viikoittaisia palavereita tai voidaan ihan saman tien kun joku ongelma löydetään tai halutaan puhua jostain vaikka kehityskohteesta, mitä ollaan tekemässä, niin tosi pienellä kynnyksellä voidaan keskustella siitä ja se on suoraan usein se kehittäjä, joka juttelee sen asiakkaan kanssa, joka tulee tekemään sen toiminnon, mikä sitten kanssa tavallaan ei tule semmoisia väliportaita tai rikkinäisiä puhelimia, että se tieto kulkisi monen ihmisen kautta sinne tekijälle. Mitä teknologioita te käytätte teidän päivittäisessä duunissa? Pääasiassa me käytetään Microsoftin uusimpia teknologioita. Meillä käytetään Azuren pilvipalveluita ja sitten sovelluskehityksen näitä uusimpia työkaluja, mitä ne on julkaissut. Joo, ja sitten meillä on analytiikkaan liittyviä ratkaisuja ja sitten esimerkiksi saavutettavuutta ollaan tehty aika paljon, että me pyritään siihen, että meidän kaikki sovellukset on sellaisia, että jokainen kansalainen pystyy niitä käyttämään. Jos haluaa vähän tarkempia esimerkkejä, niin joissain projekteissa on käytetty esimerkiksi koneoppimista ja erilaisia karttapohjaisia ratkaisuja toteutettu asiakkaille. Ihan lyhyesti tähän loppuun, että millaisten projektien kanssa te oikein työskentelette?
Meidän firma työskentelee sekä julkiselle puolelle että yksityiselle puolelle. Meillä on tämmöinen iso julkishallinnon asiakas, minne me tehdään paljon erilaisia projekteja. On mikropalveluita ja isompia sovelluskokonaisuuksia, mitä toteutetaan. No esimerkiksi Innofactorilla on tehty Punaiselle Ristille tällainen oma Punainen Risti-palvelu. Ja sen lisäksi ollaan tehty esimerkiksi HUSille tämmöinen koronapottisovellus. No sitä on tullut käytettyä viime aikoina. Joo, minäkin olen joutunut sitä käyttämään. Ikävä kyllä.